Niin, tervehdys kuka tätä ikinä tuleekaan katselemaan. Ja tänä iltana täällä allekirjoittaneen Kuuhelon kotikokin keittiön uumenissa maistellaan tällaista erinäisten aivopierujen ja alkoholimaustettujen jäätelöiden inspiroimaa seuraavaa kesän hittituotetta, eli Campinan mehujää. Ja niille, jotka eivät tiedä, mitä Campina on, niin niille mainittakoon, että tämä on tällaista 21 potkuista gin-vermutiksi itseään väittävää keittoa, joka on ollut suomalaisten puljen klassikkoja vuodesta 1932. Ja meillä on tässä maisteltavana tänään tämmöistä 3 erilaista kokonaisuutta. Kahdessa ensimmäisessä on vaan ihan raakaa Campinaa jäädytettynä. Ja seuraavassa on 50-50 sekoitus Campinaa ja appelsiinimehua. Ja viimeisessä on 50-50 sekoitus Campinaa ja sitruunalimpparia. Joten otanpa vielä varulta lautasen, hetki pieni. Koska nämä osa näistä menee varulta ehkä tuonne discardin lautaselle niin sanotusti, jos tarvitsee. Aloitetaan tästä raasta versiosta. Ne tulee jännen äärellä. Okei, vastaus. Raaka Campina ei jäädy, joten meillä on tässä maistissa ilmeisesti Campina sorbettia. Otetaanpa pikku lusikka. Vähän hilettä, vähän viunaa. Mille maistuu? Se on kuin Campinaa, mutta aivan kylmää. Et siinä on se normaalin Campinan purevuus, päällekäyvyys, kaikki ne kemialliset jälkimaut. Mutta mietitään, ne räjähtää heti ensimmäisenä, kun saat noita hilepaloja. Niin ne menee sun feissiin ihan suoraan. Tämä oli... Ota. Minä haluan vähän maistaa. Otaisiko minä tätä? No. Se on kerennyt sulla, kato sinne niin, kerkes jo. Tästä viisastuneena ton toisen tötsän voisi niinku ottaa tähän kanssa. Otetaan suosilla tämä toinen tötsä kanssa tuohon. Paitsi että hyvät Campinat ei saa mennä hukkaan. Hyi. Minä annan itse asiassa tämä on muki ja annan tämä sulaa ihan rauhassa. Menkö se tänne haisulimukiin? Odottamaan parempia päiviä. Mutta seuraavaksi siirrytään tähän 50-50 sekoitukseen. Seuraavana Campina ja appelsiinimehua. Tämä on kiinteämmin sisällä, se on hyvä merkki. Sehän näyttää mehujäältä. Kyllä. Vähän myrkyllisen näköinen, mutta jospa se siinä. Jos siitä saisi palasen pureskeltua. Anna mä maistaa. Koostumus on paljon lähempänä vakiomehujäätä, tosin puolisulaa sellainen, mutta toisaalta sen koostumuksenkin olisi ehkä voinut parannella sillä, että olisi pistänyt vähemmän Campinaa sekaan ja enemmän mehua, mutta... Juhani, annaksa mulle sitten paperia? Ja hetki pieni. Kuvaaja kärsii kosteusvaurioista. Kyllä. Tuo oli parempaa kuin se ensimmäinen. Joo, tämä oli jo sinne päin. Kyllä. Pistetään sekin sulamaan tuonne kippoon. Tästä tulee tämmönen loppukeitto, mikä sitten täytyy juoda. Ja viimeisenä sitruunalimppari Campina.
Alright. Siinäkin on sitten tuttua Campinon myrkyllistä väriä. En tiedä, pitäisikö näin väriaineita tunkea tai jotain. Tämä ei näytä terveeltä, niin sanotusti, mutta maistellaan. Campinon määrä tässä on ylivoimainen. Näytä. Tämä sulaa käsiin ensinnäkin. Tähän on luirattanut ihan selvästi liikaa Campinoa. Hyi, vittu. Vai oliko se vaan se pohjamuta, mihin sitä oli joutunut? Haukkasiko minä sen pahimman palasen siitä? Ehkä haukkasit sen pahemman palasen. No, sinä väestit luodi. Näytät ne järsivät sitä ihan mielelleen. Tää ei oo itse asiassa niin paha. Tai jälkimaku on ihan hirveä. Mutta silloin, kun tätä tälleen ensimmäisellä kerralla ottaa, niin tää on ihan hyvä. Olisit vaan laittanut enemmän sitä limpparia ja vähemmän myrkkyä. Joo. No, tämä oli ensimmäinen tämmönen kokeiluerä, niin tässä tosiaan sekoitukset oli aina vähintäänkin 50-60. Ei, minä edelleen maistan tässä sen saman myrkyn, miten ne ekana aamusta oli. Minä en. Kuvaajani on selvästikin makuhermoistaan vaurioitunut epeeli. Joten pistetään tämäkin sulamaan tänne kippoon. Koska hyvää viunaa ei heitetä hukkaan, vaikka se vähän väkisin pitääkin alas kurlata. Hyi saatana. Se jää siihen odottamaan sulamaan parempia päiviä. Mutta Mihinkä lopputulokseen me tulemme? no, pelkkä Campinon sorbetti. Siitä voi sanoa, että hyi saatana, en syöttäisi edes Hitlerille. Ei jatkoon. Ja sekä appelsiini että sitruunasekoitus oli molemmat Jatkoon. ihan jees. Konsepti oli ihan jees, mutta varmaan paremmalla sekoituksella sitten tulevaisuudesta ehdottomasti vähemmän itse viunaa siihen sekaan ja enemmän lantarinkia. Ja tämäpä oli tässä. Jos Altia näkee tämän, ottakaa minut kehittelemään tätä tuotetta. Tästä tulee vielä jotain. Joo, nyt, Yes. nyt voi